Optofideli tekee mittaus-, testausjärjestelmiä, tuotekehitystä, tuotantoa ja meidän fokus on älylaitteet, jotka meille tarkoittaa matkapuhelimia, tabletteja tai sitten tämmöisiä vaikka nyt päälle pulettavia laseja. Tämä projektihan on semmoinen hallittu, koordinoitu kokonaisuus, eli siellä on se vastaava professori tai opettaja, ja sitten on tämä MBA-opiskelijatiimi, ja ne vetää sen sitten omalla suunnitelmallaan läpi. Pelkästään tämän Fudan jutun tekemällä ei niin kuin Kiinan markkinoita valloteta, vaan kyllä se on niin kuin pidempi ja isompi suunnitelma. Mutta auttaa niin kuin yhteyksien luonnissa ja sitten mitä enemmän siihen itse panostaa, sen enemmän siitä sitten saa.